Huomasin tässä, että alkaa nämä tästä muistikortista loppuun tilakuvaan noin kolmisen, mihin sai nää tässä tää arvioiva tila. Kun se ilmoittaa ton minuutteena ja tunteena tää videokamera tai mitä tässä on jäljellä tätä vapaata kuvaustilaa. Resulit on nykyisin kevyempiä. Sitten kun ajattelee, että ne lupiinitkin on sellaisia varsinaisia pitlunkantotelineitä, illan kun ne leviää nopeasti, ja ne on sitä paitsi listattu ja niitten kiellettyjen kasvien listalle nää komeelupiinit. Ja niitä on kyllä tullut itsekin aika urakalla niin raivailtua tuolta, mutta kun niitä on monessa eri paikkaa. Ja ne valitettavasti osaa jopa yllättää nämä lupiinit siis kielteisellä tavallaan. Mutta se on kyllä helppo uskoa. Tuossa yksi paskiainen, meinaa ruveta taas kukkii yksi lupiini. Mutta et kuki kauan. Tässä on muuten poppeli. Toi tossa. Mä tunnistan sen tänne asti ja tiedän, että tällä alueella kasvoin, ne saa istutettu poppeli. Ja tuolla toinen. Katsotaan sen tähän. Voi saatana noita vitun poppeleita. Niitä on kohta alue täynnä, jos noi pääsee täyteen kasvuunsa sillä, että ne pystyy seeraamaan noi poppelit siemeniä. Sitä iloa minä en niille aio suora. Jaha, tila loppuu kortistakin. No, täytyy lopetella, ei voi mitään.